Paljon onnea, vaan paljon onnea, vaan paljon onnea, Pauli Mustajärvi, paljon onnea, vaan. Joo, mä kuulinkin, että Patenalla oli syntymäpäivä tästä. En muista mitä vuotissynttäreitä nyt vedetään, mutta on myöskin synttärit ja joo. Ois on joku 65, joku tollanen. Oisko 65, ehkä. En nyt ala tarkka sanomaan, mut kummiskin on vanha äijä joo. Joo. Onnea Pate sitten. Joo. Viime vuonna mä tein tänne sen, mut video tuli vaan vähän myöhässä. Nyt tulee ajoissa. Tää video tulee silloin, kun Padella on nyt synttäreitä, eli 12.7. Joo. Ottakaa pikku hetki, mä käyn laittaa vaatne päälle ja mä käyn vettässä ja liimaalla lähtemään. Joo, Padel on tuossa 12. heinäkuuta 2021 syntymäpäivä. Ajatelkaa sitä sitten. Joo. Hei, kaikki on loppu. Huh. On ihan siellä. Mitäs taas käytän sitä lämpötyyniä? Joo, mä sain tuossa eilen 100 päivän putkiin valmiiksi. Ei niitä tarvi. En tee muuta kuin nimenä. Thank you.
Joo. Nyt mä lähden. Toiseksi viimeiselle töihin. Päivälle töihin. Huomenna on kesälomaa. Joo. Mutta joo, se on sitten. Paljon onnea vaan Pate Mustajärvi, tai Pauli Mustajärvi, mitä sä ikinä ootkaan. Niin, onnea, se on moro.